Vielä vuonna 2015 El Salvador oli maailman vaarallisin maa. 103 murhaa per 100 000 asukasta. Jengit MS-13 ja Barrio 18 hallitsivat kokonaisia kaupunginosia, keräsivät suojelurahaa ja rekrytoivat lapsia. Presidentti Nayib Bukele muutti suunnan. Maaliskuussa 2022 erityisen raaan viikonlopun jälkeen hän julisti poikkeustilan, joka jatkuu edelleen. Perustuslaillisia oikeuksia kumottiin jengiongelman ratkaisemiseksi. Tulokset on kiistattomia. Murhien määrä on laskenut 90% ja maa on yksi Latino-Amerikan turvallisimpia. Kiristys on vähentynyt 70% ja turismi on kasvanut. Tavalliset ihmiset voivat liikkua taas vapaasti. Mutta hinta on kova. Maan aikuisväestöstä yli 2% on pidätettynä, tuhansia viattomia istuu vankiloissa ja yli 190 on kuollut vankeudessa. Armeija ja poliisi partioivat kaduilla. Ihmisiä pidätetään tatuointien, asuinalueen tai ulkonäön perusteella. Oikeudenkäynnit järjestetään massana, parhaimmillaan jopa 500 syytettyä kerralla. Bukelen kannatus on silti yli 90%. Tavalliset salvadorilaiset tuntevat olonsa turvalliseksi ensimmäistä kertaa vuosikymmeniin. Onko tämä malli ratkaisu vai ihmisoikeuskatastrofi? Pitäisikö muiden maiden seurata esimerkkiä?